Morjesta. Se on Nissani hörskyttää. Tää on nyt varmaan... Koska mä tein viimeisen video Nissanista, sen jarruvaivoista. No kuitenkin any case, niin sen jälkeen tää ei oo hiovahtanutkaan eikä liikahtanutkaan. Ja lähti kuin palmun alta. Siitä on varmaan viikon verran. Elikkä se on varmaan ollut, kuulkaa, toi ratio, mikä on syönyt akun tyhjäksi. Elikkä Elikkä... Hätä ei ole tämän näköinen, sanoi. Täällä ne on meissi häkkivarastossa työkalut. Otetaan ne tosta mukaan ja mennään kattoo jarruremppaa. Aika tuoreen näköiset ruuvit, että... Ja toi ainakin toi... Liutapit on ainakin ihan löysät. Että se on varmaan männät sitten jumissa. Männät sitten jumissa, sano. Ei tää nyt kyllä vaikuta kovin. Ei tää kovin pahalta vaikuta tää tilanne, mutta katsotaan. Se on toi toinen mäntä jumissa, mä sitä koitin vähän nipekseillä tosta pyöritellä, että toi liikkuu ihan hyvin toi ykkösmäntä tossa, mutta tää kakkonen on tässä tää alempi, niin se on jumeksessa. Katsotaan mitä sille voidaan tehdä. Tälle kameralle pitäis kyllä... Sä on joku tellinki, kun mä en nykkään tiedä, että mitä te näette. Jos te olisitte tuossa vaikka mun ottassa, niin te näkisitte, mutta sittenkin se jää. Tänne ei saisi näitä öljyjä laittaa kyllä tänne, koska noi kumit ei tykkää, mutta nyt on hätätilanne. Kumit ei tykkää, mutta nyt täytyisi sitä vaikka koittaa painaa tonne sisään, koska se on ihan hyvän näköinen se mäntä. Että se on tuolta niinku sisemmältä. Ja tässä on nyt sillain, että mulla ei ole mitään pönkiä eikä semmosia. Että aina tää on tää reissutyökalusetti vajavain. Että tähän kun tekis pönkän, niin pääsis mäntää painaan ulos jarrulla. Mutta nyt kun tää on jumissa, niin jos mä meen painaan jarrua, niin tulee tää mäntä pihalle. Eikä toi liiku mihinkään. Niin täytyy koittaa tälle tehdä jotain tälle männälle. Sen lisäksi mulla ei ole täällä jarrumestettä, että mä en saisi pullauttaa sitä pihalle sieltä, mutta mun täytyisi saada tosta mitta. Se on 74. Mä koitan ihan varovasti painaa jarrua sitä. Nyt se meni tähän. Nyt se tuli pihalle. Elikkä... Ainakin se liikkuu, se on positiivista. Koitetaan saada nyt sitä tonne sisälle päin, että... Sisälle päin sitten, että olisiko se irronnut siitä. Noinkin vähällä. Joo, sehän tuli komeesti sieltä. Kattokaas. Mä tein pönkän ihan tosta vaan. Niin kuin näitte. Kyllä kato hätäkeinot keksii. Ja kaivelumeisselillä kattellaan tonne sitten. Elo. Ei tuu tähän mitään tullu. Mikäköhän siellä nyt on sitten? Mikäköhän siellä on mennyt sinne? On mennyt joku hiili tai voltta väliin. Hiili tai voltta mennyt väliin.
Noin. Kyllä tota niin hätäkeinot keksi. Mä luulen, että boijaat on sellainen tilanne, että nyt kun se liikkuu siinä, mä rasvaan sen oikein valtoimenaan kovasti. Ja toivon, että se alkaa elää samalla lailla kuin noi takajarrut, koska mäntä on tosi hyvän näköinen, niin siellä ei paljon ole korroosiota, mutta nyt kun saadaan sinne hyvin rasvaa tonne, menee ees sun taas sun. Kyllä siitä ilo irtoaa. Tähänhän mulla ei tietystikään oo sattunut sitten injektioruiskua mukaan. Mullahan olisi saattanut tuo kyllä muuten itse asiassa toisessa pakissa olla tyhjiä, mutta menee se tälläin vanhalla tavalla. Ei mä kyllä kovin hyvin, mutta pistetään sen verran paljon, että se jos se sinne vaikka leviäisi sitten ja kohta sitä on silmät ja suut täynnä. Täytyy tätäkin jossain kohtaa ostaa uusi tuubi. Nyt ne ei mennyt ihan niin kuin piti. Tästä tulee niin perkeleen liukas, että tää alkaa olemaan vaikeeta, mutta sehän tämän rasvan tarkoituskin on, että se on liukas. Liukas luikku. Vittu on liukas kuin etana, kohta lentää smetana. Liukutapit on kuin uudet. Näille ei tarvitse tehdä mitään. Mun rasvaa laitan uutta. En vitsi tuota kelkkaa irrottaa tän takia. Nää on niin hyvät nää pinnat, mutta nää putsataan nää pinnat, mitä vasten nää jarrupalat on. Ja nämä pinnat putsataan ja niihin vedetään keraamista pastaa tähän sitten. Ja samoin tehdään noille jarrupalan päille. Ja mä luulen, että mä en nyt laita uusia jarrupalojakaan, koska niin kuin huomaatte, niin noi männät, jos ne ei tosta tokene tuolla rasvalla, niin sehän täytyy sitten tehdä niin, että ne pitää sitten ottaa vallan pois sieltä ja huoltaa sitten se peräpää sieltä. Mutta tämmöstä CRC:n keramic pastea, niin sitä sitten valellaan noihin ja näille tehdään sama homma. Täältä. Nää on kyllä kaikki niin perkeleen hyviä. Kyllähän nää jarrut on kulunut, mutta nää on kyllä... Ihmettelen, että ne on jumissa. Siis se on käyttämättömyyttä. Nää on kyllä kaikki... Eikä ne edes siis sillä tavallaan nyt täytyy sanoa, että eihän ne nyt ollut edes jumissa. Että se oli sen verta jumissa, että ne nyt lämpes. Mutta lämpes ja huomas sen kyllä, että se on lämmennyt, mutta... Silti se pyörä niin kuin pyöri käsinkin tässä, kun sen otti pois, niin sitä pystyi pyörittelemään käsin, niin noita ei ole vielä viilattu, niillä taas nekin ne ennen vielä, tänkö mä viilasin, juu, niin ei se nyt ole oikeastaan ees ollut jumissa se, oikeasti jumissa, mutta kohta olisi ollut. Näistä nyt ei varmaan kukaan kostu autoremonttivideona niin kuin juurukaan paljon, eikä varmaan minä muunakaan, mutta otetaan tähän nyt tämmönen ajatusjuttukin, että kun mä oon sitä, että mä en oo mikään autoharrastaja näin, että jos niin kuin nää vaan laittaisi jotenkuten kuntoon ja ei niin kuin alkaisi leikkiin tämmösten rasvojen kanssa ja muuta, niin sittenhän sitä olisi todellinen autoharrastaja, kun sitä saisi tehdä yhtä mittaa ja jatkuvasti näitä remontteja. Mä koitan niin kuin välttää sitä remonttia, niin mä oon aina ajatellut sitä, että mä en ole niin kuin autoharrastaja, mutta siihen voisi, niin kuin mulle on tullut semmoinenkin ajatus tässä, että siis mähän nimenomaan oon autoharrastaja, koska
Mä jollain tapaa pyrin tekemään ne, no nyt olosuhteiden pakosta, niin en esimerkiksi pura näitä satuloita. Mutta olemassa olevin mahdollisin keinoin, niin teen ne hommat hartaasti. Elikkä sehän se on se harrastuksen niin kun oikeastaan määritelmä varmaan, taikka siitä se sana vissiin tulee, että sä teet jotain asiaa hartaasti, lisää harrastat. Ja tää, että näitä rasvataan nyt näitä ruuveja, niin jos mä en joudu avaan tätä enää jatkossa, niin sitten kun se joskus joutuu kauan aikaa tästä avaan, niin sitten ne aukee. Ja nyt mä en rasvaa tätä koko osuutta tästä ruuvista, koska tän ei kuulu pyöriä nätisti, koska täällä on lukitteet. Näitä ei vedetä kovin lujaa. Mulla taitaa joku momenttiohjeekin näihin olla. Niin siitä syystä rasvataan vaan toi osuus, mikä voi hirttää kiinni pahite. Ja hasetti ihan saatanan olla. Nyt väännetään ne vielä kiinni tosta. Kiinni tosta sitten noi ruuvit ja lähetään. Mä voisin nyt siellä tähän samaan kytiin tehdä ton toisen puolen ja lähteä sitten koeajolle. Koeajolle tän kanssa, että mitenkä se asettuu tää homma. Ihan paskassa. Ei kun vittu, tää 17 ihan jää tänne jumille. Mutta hätähän ei oo tämän näköinen. Tässä työkaluhommassakin mä oon miettinyt, että onko nämä kapeet tosiaan niin kuin perusteltuja näissä autohommissa, mutta kyllä ne näin mä oon. Mitenköhän sitä on pärjännyt ilman? Kuuluu kolista, koska männät on vielä sisällä. Sitten vähän jarrulevyyn putsia ja toinen puoli. Mihkä sun takana se tässä on? Tää hasetin räikkälenkki ei kyllä vittu notku. Tää on ihan huikee. Tänne ei laiteta muuta kuin rasvaa tonne alle ja samalla lailla pinnat puhtaaksi. Pinnat puhtaaksi täältäkin. Palaa on vielä ihan hyvin jäljellä. Siinäkin alkaa toi reuna ruostua, mutta männät on ihan hyvät, niin nää toimii vielä siihen pitkään, kun laitetaan rasvaa. Ei Nissani mitään tarvi levitellä, saatana. Ei tämmöset nää laadukkaat japanilaiset autot Espanjassa valmistetut laatu japaniautot, niin ei nää mitään tarvi. Näitä vähän kun huoltaa joskus jarrua, niin se riittää. Jokkuthan puhuu semmosia, jokkut mersumiehet varsinkin, että vaihdetaan uusia osia nyt kun vaihdetaan ja joku laakeri vikisee, niin vaihdetaan uusi sinne. Vittu. No niin massipäälliköitä, että vähän apulaitehihna, laakeri vikisee, niin vaihdetaan uusi moottori. Laitetaan vanha pois ja uusi tilalle, jos vikisee. Me Nissani ihmiset joudutaan välillä huoltaan näitä autoja. Huomasitteko muuten, että tässä huollossa ei laitettu yhtään uutta osaa? Mutta siitä ei tiedä tietysti, että takuutetta toimiiko tää, mutta
Kyllä mä sanon, että toi tuhlailun kulttuuri on kyllä aivan mahdoton, saatana. Se on aivan mahdoton toi tuhlailun kulttuuri, kun saatana saatetaan laittaa uusia laakereitakin autoon. Tai jarrupaloja tai jotain, että no, myönnettäköön, niitä on joutunut itsekin joskus laittamaan, että ei se. Mutta kyllä se oli se, kun mähän itse maistuin tuota mersumiehen elämää kanssa hetken tossa, taikka on aikaisemminkin vai. Mullahan oli käytetyt jarrupalat siellä mukana, kun oli edellinen omistaja laittanut uudet jarrupalat, vaikka vanhat oli hyvät. Että mä niinku oikein... Mutta sillä ei hyvä, että ei ollut heittänyt pois niitä vanhoja. Tää on kyllä tää... Tämmöstä. Tää on tämmöstä. Me voitais palata asiaan sitten vaikka koeajolla. Kissan jutustelusta tuli tossa kauppakassivideolla vähän juttua, että... Mutta hän tervehtii aina kun tullaan kotiin niin tuttavallisesti ja kertoo kaikki kuulumisensa sitten. Vai mitä kissa? Vai mitä? Ja hei! Ei ne enää junttaa jumiin, mutta vähän jää päälle se toinen jarru. Toihan on toi... Niinku liikkuvien osien aukaisuhan on sillä lailla, että yleensä... Jos ei nyt putsoa ja rasvaa ja näin, mutta tuolla ei mitään paskaa ollut. Se on varmaan jotenkin muuten sitten takavarmaan ruostetta tai jotain siellä sisällä, tai en minä tiedä perkele. Mutta tossahan on vaikeeta tuossa kaksimäntäisessä satulassa, kun normaalistihan autoissa on yksimäntäiset satulat. Normaalistihan toikin auto on, mutta nyt siinä on ongelmana se, että taikka mä en sitä heti siinä tajunnutkaan liikkeelle lähtiessäni, että jos se toinen satula on vähän jumissa, vaikka molemmat on rasvattu, niin se ei se toinen satula kuin toinen mäntä. Niin eihän se jumissa oleva mäntä saa juurkaan liikettä, kun se helposti liikkuva mäntä vie sen kaiken niin kuin sen. Niin mä tossa nyt sitten, kun mä ajoin pitkän pätkän, niin se inan lämpes. Mutta nyt sitten ennen kuin mä... löin parkkiin, niin mä tietysti junttasin vähän lujemmin, että siellä tulisi niin kuin enempi liikettä ja näin, mutta jos ei se siitä, niin sitten täytyy avata kunnolla, mutta onhan se nyt jo niin kuin ajokuntoinen, että kyllä nyt vähän saa laahata. Ei se nyt siis, ei nyt voi sanoa, että no joo, kyllä se laahaa vähän sen sitten, niin sitten näin. Mulla oli jotain muutakin juttua, mutta antaa nyt muiden juttujen olla tältä videolta sitten, niin olikohan mulla jostain jotain? Mitä piti kommentoida. En nyt muista. Osa teidän kommenteista häviää sieltä. Kun mä en muista mikä heppekissasta kun oli juttua vai mistä oli se juttu asia. Mä ihan vilaukselta näin jonkun kommentin. Niin, jos se oli heppekissa, niin heppekissalle terveisiä. Mutta ne katoilee ne kommentit välillä. Ja niin kun olin kommentoinut Mersu-harrastajankin videoon siihen itsenäisyyspäivän lenkkiin niistä valoista, että on kunnon valot, ja sitten kun siinä oli juttua siinä Mersu-harrastajan videossa siitä lukkopolkimista, niin tosiaan juu, on itsekin sitä mieltä, että flättipolkimilla niin se itseluottamus kasvaa ne vaikeissa paikoissa, niin niitä kannattaa käyttää, ja itsellänikään ei flättipolkimiin on nyt, kun siirrytään tästä luontaisesti polkupyöräaiheisiin jarruista, niin ei ole flättikenkiä, varsinkaan siis talvella niin en ole nähnytkään mitään hyviä flättikenkiä talvikeliin. Niin oon ajanut kumisaappailla ja nyt viimeisimmät oon ajanut näillä kengillä. Ihan hyvät on ajaa. Mä en tiedä sitten, noi oli huonot, kun mulla oli oikeet piikkipolkimet. Mutta nyt kun mulla on ton pyörän, viimeisimmän sähköpyörän mukana, oli ne semmoset tavalliset polkimet. Itse asiassa mä vaihdoin ne toisenmallisiin tavallisiin polkimiin, missä menee se metallihäkki tavallaan kiertää sen polkimen, semmonen kunnon tyrnäpoljin. Kyllä sen täytyy olla kunnollinen, vaikka se on se semmonen NS-paskamalli, mutta ne on hyviä noitten tavallisten kenkien kanssa, niin ne on oikein mainioita polkimia. Mutta ne täytyy olla se semmonen taitettu pelli, että se
pintapaine kenkään kasvaa. Piikki polkemissa sitä ei niinkään mun mielestäni tapahdu ja mä en oikein jotenkin päässyt siihen piikkipoliin asiaan normaalikengillä, mutta piikkipolkimet kumisaappailla on aivan loistavat. Siis kumisaapan pohjaan, se tommoseen nokialaisen pohjaan se piikkipoljin puree kyllä kunnolla. Niin semmosilla talve, ne on toki vähän vetelät kengät, siitä ne on huonot. Ne kumisaappaat. Mutta nyt kokeenit on vielä tuossa. Ne ei ole vielä löytänyt paikkaansa mun pakista, mutta kyllä ne joskus löytää sieltäkin paikkaansa. Toi oli vähän niinku, toi ei ollut kriittinen asia, kun mulla noi pikkuhyrsit on siellä jo, mutta... Joo, semmosia. Moro! Ja hyvää joulua meiltä täältä, vai mitä? Sano hyvää joulua, sano. Noi.